Tämä toimii ihan mukavasti kuitenkin niin kuin joka paikassa. Joo. Ja taas jos lähtee lopusta päin, niin laukaukset, niin sehän oli laukausvarma. Niihin reagoinut sen kummemmin. Juoksepäästävyydessä. Silloin semmoinen pieni aavistus pidättyväisyyttä, semmoista, ei se nyt oikeastaan ujouttakaan tällä näyttänyt olevan, mutta semmoista, että se ei kaveraa välttämättä kaikkien kanssa. Ja varsinkin hyökkäyksen jälkeen se näkyy selvästi, että tosi tyhmä tyyppi. Ja se on 2A silloin, juoksepäästävä aavistuksen pidättyväinen. Koiran kovuus, pehmeys. Se pieni pehmeys me siellä nähtiin, mikä esimerkiksi siellä pimeässä tuli hyvin esille, että silloin rohkeus vähän taipuu ja tuo pehmeys astuu kuvaan, mutta sitä ei ole niin paljon, että se kuitenkaan sen päivittäistä elämää mitenkään haittaisi. Päinvastoin se tulee pieni nöyryys ihmistä kohtaan. Se on +1 hieman pehmeä. Temperamentti, vilkkausaste, se on ihan puhtaan vilkas +3. Koiran hermot. No sitä pientä kuormaahan se otti, mutta ei mitään ongelmaa siinäkään, että se on niin sanotusti ykkösen hermot, +1 hieman rauhaton, eikä hieman kuormittunut. Taisteluhalu, kamppailuhalu, se moottori, millä se kulkee, sitäkin on +2 kohtuullisen verran. Ei yllä suureen, mutta sitä on kuitenkin niin paljon, että se kyllä sillä kulkee. Puolustushalu. Miten laumaan puolustaa tässä sinua ja hyvinhän se puolusti, saa parhaan arvosanan +3 kohtuullinen hillitty. Ihan asiallinen suoritus. Koiran terävyys, toi seinä erikoiskokeena siis aggressiivinen reagoimistapa ylipäätään. Sitähän tällä koiralla on. Se on +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, mikä on tuossa seinäkokeessa se erityisen tärkeä, että se ei myöskään sitten jälkikäteen kurmuta. Ja se oikeastaan nähtiin siellä pimeässäkin, että kun se toimintakyky, se rohkeus rupesi loppumaan, niin se tämä aggressioalue, mikä on sillä vahva, niin nousi sieltä murinan kanssa. Harvat koirat pimeässä lähtee murisemaan tai haukkumaan, mutta silloin kun se on niin vahva suhteessa muihin alueisiin, niin sieltä se vaan tuli esille. Ja toimintakyky kaiken kaikkiaan tällä koiralla on +1 kohtuullinen. Kelkan suoritti koko lailla ihan omatoimisesti, kierteli ja lopulta otti sen ja pimeissäkin niin pienillä avuillahan se sitten suoriutui, kun se mörkövaihe siitä saatiin ohi. Näin. Ja nyt nämä on kaikki plussapuolella nämä ruksit, niin se tarkoittaa loppupisteissä, niin kaikki on plussapisteitä, 159 pistettä. Ihan mainio pakkaus siihen juuri. Kiitos vaan.